taas sammunut. Ei. Ei tää voi tähän mennä. Eikö mulla huuruja? Tämä on momo. Ai saatana! Mikä mamma on skuffed? Mikä tuo mamma on skuffed? Se mun puhelin. Se mamalla ei oo tapahtunut mitään, niin kaikki ok. Kaikki ok, jos mamalla ei oo tapahtunut mitään. Se on mun luuri. Mun luuri missä on niin. Soitatkaa mun luuriin, niin Soitatko mun puhelimeen, niin löytääpi sen. Tuossa se ehkä on. Se on ehkä tossa. Onko mamma skuffet? Eikä se mamma oo skuffet. Ei se varmasti oo. Ei edes housuja jalassa nyt, niin eikö täällä tosiaan ketään tällä kämpillä? Voisitko laittaa mulle perus YouTuben näkyviin nyt tähän? Jos tää momo pestää tän jälkeen. Mä vieläkin luulen, että tässä on useampi äijä mun kanssa, mutta tässä on vissiin vaan yksi äijä. Tässä ei oo ketään vissiin mun kanssa paijaamassa. Tuntuu, että tuon momo paijaamassa useampikin äijä. Mutta ei vissiin edes oo. Keitetäänkö kahvi? Kaffet. Keitetäänkö kaffet? Mä otan vaatetta. Miksi musta tunnustaa, että täällä on ihan vitusti väkkiä, mutta täällä on vaan yksi äijä. Ja se on minä. Miksi musta tuntuu, että täällä on... Onko se striimi siinä? Se musta tuntuu, että täällä on vitusti äijä, mutta se on vaan minä. Se on vaan minä, isännät. Te ootte siellä chatissa. Miksi musta tuntuu, että täällä on ihan vitusti jätkiä. Mutta se on oikeesti pelkästään minä. Se on pelkästään minä. Onko tää ihan normaalia? Kampina on vielä. Siitä ei oo huolta. Tälle Tyynylle ei käynyt mitään. Pilloville ei käynyt mitään. Pehmonen se kyllä ampi. Pehmonen se ampi kyllä.
Toivottavasti Tyynylle ei käynyt mitään. Tyyny 22. Tyyny 22 ei käynyt mitään, niin Pillovi 22. Joo, Joo, meikä tässä lepiä piti tossa äsken ja jatketteko me äijää iltaa nyt? Jatketko me äijää iltaa? Ja tiedättekö mitä? Mä olin tossa nukkumassa tossa sännyssä ja mä luulin koko ajan, että täällä oli muitakin äijiä tällä kämpillä. Mä luulin, että täällä oli muitakin äijiä tällä kämpillä ja että Tyyny olisi skufferi ja mä siinä Tyynyä hallailin ihan rajusti siinä. Rajusti hallailin Tyynyä siinä. Pitää se tarkistaa nyt kunnolla. Pitää se nyt kunnolla tarkistaa. Mun luuri on täällä. Hallo? Halo? Luuri oli kans tuolla vittu. Tuolla sännyn seassa ja ei vittu, on tää varmaan vähän skuffeja tää Tyynä. Eikä tähän tullut mitään isompia skuffeja. Eikä tähän Tyyny on tullut isompia skuffeja. Eikä Tyyny on tullut isompia skuffeja. Missä muut ukot? Musta äsken tuntui, että mä olin 3 ukon kanssa juhlimassa täällä. Musta tuntui äsken, että mä olin 3 ukon kanssa juhlimassa täällä, mutta eikö täällä olekaan ketään muuta kuin minä? Ketään on muuta kuin minä täällä kämpällä? Eikö täällä oo? Haluan taas saada rekapin tehtyä taas. Yliluoton recap eilisillasta asti. Yliluoton recap eilisillasta asti. No niin. Yliluoton recap tehtyä eilisillasta. Mutta miksei näistä soi mikään?